Oikein loistava päivä juuri sinulle siellä arvon katsele. Tervetuloa Merkkarin striimipelailun pariin. Tälläkin kertaa pelataan Elyisum. Kerätään pullot. Mihin nämä pullot pitää palauttaa? Niin me saadaan rahaa. Nyt mennään tänne sisälle. Joo, siis Easyle oli kyllä tosi wholesome tyyppi. Tosi wholesome tyyppi. Parimatta kahvia. Oliko retorinen? Se saattoi ehkä olla. Kai ne jonnekin liikkeeseen, jonnekin kauppaan viedä. Tietysti kauppaa, niinpä, mutta kun meillä on löydetty oikein sellaista kauppaa vielä. Pitää katsoa, kyllä me jossain vaiheessa nyt täytyy palauttaa. Meillä on varmaan 4000 edestä. Juttui. A stair made of pallets leading up. Oh my god. Siellä se on. Iso kaveri. On iso. Voinko mä katsoa tuota miekkavalasta tuolla sillä aikaa? Miekka lohi. Taxidermy fish that tells time. Siis ei oo hienompaa kelloa olemassa kyllä. Kai me jutellaan sulle. Before you is a walrus of a man seated behind a large desk. He looks up from his work, not the least bit surprised to see you. Everett Clyre. Melkoinen creepy face kyllä niinku. Maha täynnä. Tein söin 2 burgeria, jossa lyhyesti 400 grammaa jauhelia ja tulee parilla grillillä tosi hyvät. Siis grilliburgerit yleensäkin ihan helvetin hyviä kyllä. Tiikerin mässyt kuulostaa ihan joltain muulta. No. Oikein hyviä mässyjä. Siellä kivaa iltaa sinne kanssa. Mitäs kuuluu? With great effort, he straightens himself up in his chair, yet says nothing. He simply stares at you. Me vastataan tähän katseeseen katseella. A typical power play. Yep. Wait for him to speak first. Show him you've got a back. Yep. Let's go. Say nothing. Look him dead in the eye. The one good eye of this man fills you up without even flickering. The other, his lazy eye, is constantly moving like a goldfish in a tank. Mun mielestä on tosi siisti se sanottu, että lazy eye is constantly moving like a goldfish in a tank. Grotesquely magnified by his +6 glasses. Oh my god. Meillähän ei oo +6, meillä on vain +1 lasit. Onko ne edes päällä? Amblyopia, a childhood condition. For a moment, you don't know where to look. Okay. It is unbearably humid in the trailer. Beads of sweat slide down the man's forehead. Ton pahassa tulee fysiikka tsekki, mikä ei varmaan päässä läpi. Endurance. Niin meillä on endurance semi hyvä. Okei. Keep staring. At first, nothing happens. His face wears a wide and self-satisfied smile. Every now and then, he smacks his big lips. Like a general over his maps, he plots his moves. Judging by the way he's licking his chops, it's going to be a good one. Tää on intense. So, Mr. Dubois, Mr. Kitsuragi, how nice that you found a moment to pay a visit to the Debardairs Union. I'm Everett Clare, head of this little operation. Mr. Dubois. Onko Dubois joku sellainen niinku tyylin poliisi vai onko meidän nimi Harry Dubois? Vai onko meidän nimi edes Harry? Sehän meidän nimi Harry perustuu siihen, että hirtetty mies sanoo, että me näytetään Harrylta. Mun mielestä me näytetään kyllä Harrylta. Tää jätkä näyttää Harrylta ennen kaikkea. Elyisum ihana ääninen selostaja on Lenval Brown. En oo kyllä kuullutkaan, mutta siis on todella kermanen ääni kyllä hänellä. Ehkä vähän sellainen hyvällä tapaa yliampuva, ettei ehkä sellainen niinku... Niin, sopii tähän tosi hyvin kyllä. Please, have a seat. He gestures a tiny folding chair opposite his giant desk. The folding chair looks like a torture device. Jep. Extremely uncomfortable. Ja chatti, me pysytään tässä. Joo, mäkään ihan tollaista en odottanut. Me pysytään edelleen meidän gameplays. Tää on meidän power move. You go ahead, detective. Mä en istu siihen. Whatever he has in store for you, it can't be good, he thinks. I'll do my best. Forget about that. What's with this Dubois stuff? You're getting some seriously bad vibes from that name. Okay. I'd rather stand. Please, Mr. Dubois, let us converse in a civilized manner, as equals. Take a seat. I insist.
He's trying to throw you off your game with this Dubois nonsense. Don't give him the pleasure. I don't sit. It's kind of my thing. Very well, Mr. Dubois. I respect a man with strong convictions. Multiple chin move like ocean waves. Tuo on ihan sama, kun mä katson itekin, tiedätkö, niinku vodei. Mun striimivodei, niinku tälläkin hetkellä. Mulla mikrofoni on vähän ehkä mun kaksosleuva. Mutta välillä häiritsee se, että varsinkin kun mä täällä niinku katon näin, niin mä paljastan mun helttani ja roikkuvan kaksoisleukani. Ja se kanssa on, kun, tiedätkö, kun meren aallot, kun se vaan tästä, että se höllyy menemään. Ihan järkyttävä tilanne. Musta on tulossa Everett Claire. I too have convictions. No me totta kai Tikrusa istuit. Mä tiesin ihan tasan tarkkaan, että sä istuit. Sä oot sellainen ihminen, että sä istuit, mutta me pysytään kovana tässä tilanteessa. Should you find yourself more amenable in the future, I'd gladly resume our conversation. But until then, I'm afraid I must ask you to leave. Mitä? Damn, that's a nasty play. He's got you, a titan of volition, in a fork. Guess you just have to sit or leave. Mitä helvettiä? Pitääkö meidänkin istua? Mitäs mä vaan poistun? Mitäs mä poistun ja mä tuun uudestaan? Eikö se ole sen aika ultimaattinen power move? Mun mielestä se voisi olla. Se hämmentäisi ihan kaikki. Sisun nimi on Lenval Brown. Mä poistun. Tiedätkö? Ei mun ei tarvi istua. Se on se juttu. Jos mä en halua istua, niin mä en istu. Mä tuun pois. Tänne näin. Mä juoksin pois. Ja kyllä te tiedätte, mitä sit tapahtuu. Te tiedätte, mitä sit tapahtuu. Ja takas sisään. Resetataan peli. Ollaan edelleen, tiedätkö, niin kuin dominoiva tässä. Näytetään silleen, että tää on meidän voimapeli. Noniin. Mr. Dubois, I hope time is on your side this time. Please, take a seat. Why are you calling me Mr. Dubois? Please, Mr. Dubois, let us converse in a civilized manner, as equals. Take a seat. I insist. It's nothing. Oh Yes, my god. that's probably right. It's nothing. Forget about it. Filter it out. He's trying to throw you off your game with this Dubois nonsense. Don't give him the pleasure. Pääsenkö mä mitenkään pois tästä tilanteesta? Very well, Mr. Dubois. I respect a man with strong convictions. Joo. I too have convictions. One of which is that should you find yourself more amenable in the future. Damn, that's Fuck. a nasty play. Mut siis tääkin on kuitenkin sukses, mut siitä huolimatta. Kai meidän täytyy istua, take a seat. Guess you just have to sit. or Fuck leave. you. Excellent, Mr. Dubois. I can see that you're a reasonable man, and reasonable men can be of great use to one another. He gives you a sly wink. Try to wink back. Apua. Pitääkö meidän koittaa? Osataanko me iskeä silmää takaisin? Kyllä mä koitan, no pakko koittaa. So tell me, how can the head of the Debarders Union help a representative of the Revachol Citizens Militia today? The chair you're sitting on has got to be the most uncomfortable chair in the world. It's violating your backside. Me menetettiin yksi miinusta. Ilmeisesti tuliko tähän siis niinku pain thresholdi? By the way, I heard you got a rather rude reception from a certain Lawrence Gart. Some people have no manners. Käsittämätöntä. It pains me to say. Hei, Cyberpunk, hei. Nyt loppuu tollan. Joo, ei ollut Markus tämä tuolla. Kyllä sattu selkähti saman tien. Mieti, sä voit kuolla siihen, että istut liian paskaan tuoliin. Totta, siis meiltä lähti hipareita. Sehän se oli, mikä meiltä lähti, eikä mitään muuta. Mä katon nopeeta, että tuliko itse asiassa niinku pain thresholdi, onko täällä ei ole mitään miinusta tullut tänne tosta. Mut siis joo, siis me oltais voitu kuolla, jos meillä olisi ollut vähempi helttiä kuolla siihen, että me istuttiin tuoliin. Onko hän silloin murhaaja, koska se oli hänen tuolinsa, se oli suunnitellut kaiken. Hän tappoi poliisi-officerin. This should take care of that nonsense. Giant novelty, a check on his desk, absolutely
Comical huge. It should be sufficient to cover your expenses for a few days and patch over your differences with a cafeteria manager. Onko tää lahjus? Go ahead, take it. He points at it again. Wow, that's 25 real. Nice. That's good money. You need it. Musta tuntuu, että mä en halua ottaa sun tsekkiä. Tai shekkiä. Koska se haiskattaa vaan lahjukselta jollain tapaa. Wait, you know Garte. Yes, I know Lawrence. Lawrence. He's a real character. No union man in him. A real piece of work, that boy is. With a grin, he points to the checker game. It's like you're on a game show. At least don't thank him for it. Logic, but don't say anything. Comically large check and shove it up your ass. Keep it. I'm good. Mä en tarvi tätä. Siis kieltämättä joo. Died by sitting a poor quality chair. Suluissa definitely not Markus. Jos ihan magea kyllä. Keep it, I'm good. Mä en tarvi sun checkia. Meillä on 1 yö coverat. Okay. I respect a man with principles. Joo, ei. No handouts then. Joo, kyllä. Now, I'd like to set your mind at ease about one other matter. Your lost gun. Kyllä. Let me assure you, Union people are on it as we speak. I've got my best hounds looking for that lost Miten gun. tää tietää näin paljon mun asioista? His slug-like lips move, but all you hear is an echo. Lost gun, lost gun, lost gun. The world is swallowed by Moraalikin, että vittu me hävitään tää dialogi. only 2 words escape its gravitational pull. Lost and gun. Okei. Sanonko mä tän itselläni vai sanonko mä tän sillä? I'm not worried. I got this. Parrunta. No nyt loppu. Ei tuu mitään parruja mistä. Tosiaan jos ton tuolin pain threshold checkin saa läpi, niin tulee kanssa hyvää juttua siitä. No hitto, me ei saatu sitä kyllä läpi. Joo, tuolla saisi hotellin maksettu. Meillä on seuraava yö kyllä coverattuna. Sehän oli 20 taisi olla. Niin se on kyllä hoidossa. Mutta älä lähde. Se nyt vie sua henkisesti sekä moraalisesti, tai siis fyysisesti sekä moraalisesti. Pysy lujana tässä nyt. I got this. Are you all right, Harry? You say you got this, but you seem a little anxious to me. Sanoinko mä sen ääneen? Se ei ole Everything's tarkoitus. going to be all right. Joo, kyllä. It's not like you left it loaded. You didn't lose a loaded gun. Local children aren't out there playing with it right now, pointing it into their own mouths. It's in a safe place. I just know it. I have a feeling everything's going to be all right. Tää Evrotti on vähän sus kyllä. Tää on vähän tällainen, tiedätkö? Tää tietää liikaa asiasta. Sillä on vähän näpit liikaa pelissä. Sit se on myös vähän ehkä sellainen liian limanen kaveri. It was loaded. There were 2 bullets in it. You always keep at least 2 barrels loaded. Oh my god. 17. -2. The chair is killing you. Apua. Ei oo hyvä. Toki me ollaan saatu tuplakutosia. Voisiko tää hetki olla? Oisko tuplakutoset? Meillä on meidän krokotiilikengät jalassa. Mun mielestä siitä pitäisi tulla +1 komposureja, mutta ei valitettavasti tuu, koska tuoli vaan tappaa meidät. Siis eihän tässä ole mitään hävittävää. Eihän tässä ole mitään hävittävää. Me vaan käännytään sitä Kimin puoleen. Ehkä. Don't panic. Okei. Tehdään tää. +17. Go. God, you're sweating. Fuck. Your knee is jerking. Fuck. You're about to cry, aren't you? You're about to cry because you lost your gun and those children are gonna shoot themselves with it. Try to stay cool. Mr. Dubois, you don't look so good. Mä taistelen kyyneliä vastaan. What is this, Mr. Dubois? Mitä He keeps repeating. What is he trying to pull here?
You need to cool the fuck down. Mä yritän. Tää on ihan vitun käsittämätön. Tää oikeesti tuhoaa meidän niinku moraalia. Me saatiin helttiä takaisin kyllä jostain syystä niinku tehdä. Mr. Dubois! Mr. Dubois! Harry! Mitä helvettiä? Keep sliding down the chair like jello shot. Vittu me hävitään kyllä tää. Me niinku tuhoudutaan vaan yksilönä tässä. Apua. There are no Harrys. Let your mind go to your safe place. Onko mulla safe place? Se on vähän tää tällainen. Jännä katso, kun itellä kesti oikeesti tosi pitkään, niin kun pääsin tänne. Musta tuntuu, että meidänkin olisi ehkä kannattanut odottaa vielä hetken aikaa. Mä muistan, että tää meni viimeksi mulla huomattavasti paremmin. Okei, let your mind go to the safe place. Mä luotan, että meillä on sellainen. While Everard is distracted by your odd behavior, the lieutenant's eyes are mapping everything around you. The folder, desk, papers on the wall. Luotan Kimiin tässä ihan täysin. Mr. Dubois, are you okay? Can I get you a glass of water or something? Are you having some kind of medical emergency? Maybe you could use your hands somehow, in a kind of throw-in motion, like you're throwing that Mr. Dubois act right back at him. Ei se toimi. Ei se toimi. En mä missä. Call Fells, patch 1247. Ei se toimi. En mä voi mitään niin kuin. I'm as good as it gets, Mr. Dubois. Sitten vielä tällainen paniikki heiluminen siellä päällä. Oh my god. Actually, this chair is uncomfortable. I could use a glass of water. Sit upright. I'm fucking great. Keep sliding. Ehkä mä otan tän. What an odd demonstration of... you got me, Harry. I don't even know what. As entertaining as it was, I'm afraid we're wasting our time. And I'm an extremely busy man, as I'm sure you are too. Okay, enough. We are here to ask you some questions pertaining to a murder Oi investigation. että. Tää oli ihan... Melkein olisi pitänyt tuo no you valita tohon kyllä. Miksi muuta aina kun jollain epämukava olo tai näyttää sairaalta, niin kaikki tarjoaa vettä. Eikä mitä tahansa vettä, vaan jääkylmää, raikasta ja puhdasta larkue vettä. Ja larkuen pullon sisällähän vesi on täysin normaalia hanavettä, mutta larkue tekee siitä pikkasen parempaa. Sen takia, koska Korkin patentoitu UV-valo puhdistaa sen 99,998% bakteereista ja samalla puhdistaa myös pullon. Tätäkään pullo ei ole kohta 9 kuukauteen varmastikaan pesty ja edelleen tämä pullo tarjoaa kylmää ja raikasta vettä. En tiedä, onko se patentoinut tuplaa vai jopa ansiosta, niin vesi pysyy kylmänä täällä 24 tuntia ja kuuma juoma lämpimänä. Ei voi kesken mainoslauseen tilata. 12 tuntia pysyy kahvi esimerkiksi kuumana täällä pullossa. Huutomerkki Larkue, jos kiinnostaa oma Larkue-pullo. Hellurei täällä piristämässä mun kipeänä olemista. Jumalauta. Slowmo, iso kiitos 4 kuukautta. Arvostan suuresti. Tsemppii sinne kuulla sairasteluun. Ja rajaskel kans. Oikein loistavaa torstaita sulla. Meisellä kun otettiin 12 tunnin paaston jälkeen verikoetta ja alkoi siinä heikottaa, niin kokeenjohtaja antoi mulle pillimehun. Se on oikein. Pitää ehdottomasti saada vähän sokereita ylös sieltä. Mitäs sinne muut? Teki muuta hyvää. Siis aivan varmasti. Sokereita vereen. Okei. Quick, here's your window. Get yourself together and ask him questions. Nyt tehdään tää. Porntrautti, hei, iso kiitos sulle. Tervetuloa mukaan Pussipää perheeseen. Saanko chatti rakkautta sinne? Kiitoksia oikein paljon. Tuleeko tämä mainospuhe aina, kun mainitaan vesi? Ei ihan aina, mutta silloin tällä saattaa luikahtaa vähän mainosta tiskiin. Kiitoksia hei paljon tilauksesta. It is about time to stop embarrassing yourself. Joo. Questions will help you regain some of your lost dignity. Kyllä. Millä me lähdetään liikkeelle? You called me Mr. Dubois. Why? Onkohan tää ehkä se oikein? En mä lähde tolla. I'm told the union is involved in the local drug trade. What? Harry, how could you say that to me? You know I appreciate a joke as much as any Johnny fat guy, but I can't take slander. Are you actually investigating this? I am. You've hurt me, Harry. Me, a friend. Olemme But kavereita. you know what?
I trust you, like I trust all my friends. And I know you'll never talk to me about this again, because you don't want to wound me. So do what you want, and let's change the subject. Musta tuntuu, me hävitään edelleen tää keskustelu. Thank you for your understanding. We will continue to do what we must. You too, Lieutenant. You know, I like you, but you never were my favorite. I'm a Harry guy. I'm Team Harry. What the fuck? None taken. Did we have anything else to do here, Harry? Are you going to ask me how I got in? You called me Mr. Dubois. Why? Of course. Let us dispatch with the formalities. You call me Everard, I call you Harry. Yes, just näin. That's what the hanged corpse called you. Harry. Mm-hmm. So that's really my name. My God, so it's true. I didn't want to believe it, but you are a fantastic science fiction amnesiac cop, aren't you? What are the odds of that? En kyllä tiedä. I think the odds of that are very low. Joo. My memory's fine, I'm just testing you. So good to hear that, Harry. Apparently my sources were wrong. However, if you did have a spot of memory trouble, I could help you out. With my big fat folder. Words flow like a river of honey from his lips. Are you trying to tell me you've gotten hold of some of our documents? Näinpä. Mr. Kitsuragi, would you mind? Me and Harry are talking about his lost identity right now. Don't just jump to the folder. That's not smart. Joo. Shows you're on the edge. Joo. Do some probing first. Kyllä. Mitä täältä löytyy? 58. Let's get this straight. What is my full name? It's Harry. Harry Dubois. Harry Dubois! Noni, se oli siinä. Noni, peli läpi. GG. Itellä on monesti varalta kuorma-auto se pillimeho, jos pitää painaa pitkää päivää, kun mulla on toisen tyypin diabetes. Siis joo, ja pillimenot ymmärtääkseni ovat kyllä oikein. Mä muistan justi aikana opettaja, joka kans hänellä diabetes oli, niin hörppäsi kans aina silloin tällöin pillimehu. Ja äitillä itse asiassa taitaa olla kyllä kans. Joo, näin mä muistelisin, että hänellä on toisesta diabetes. Näin. Kävi tänään piipahtaa yliopistolla ja matkalla tässä kämpälle kompastui jotenkin merkillisesti fantasiapelit liikkeeseen ja vahingossa ostin purkin noppia sekä D&D-kirjan. Sitten iski hirveä vesisade, kävi läpimärkänä Hesburgerissa, sitten tulin kotiin pelaamaan videopelejä. Kuulostaa hyvältä päivältä kyllä. Hyvältä päivältä. Onko täällä millaista D&D-porukkaa siellä? Mua edelleen tavallaan kiinnostaisi kyllä jossain vaiheessa pelaa D&Dtä, mutta musta vähän tuntuu, että mä en uskalla heittäytyä siihen niin paljon kuin siihen pitäisi. Mutta se olisi ihan mielenkiintoinen kokea kyllä joskus. You feel like a Dubois, but you don't feel like a Harry. Strange. Siis kyllä mä tunnen itteni enempi Harryksi mitä Dubois kyllä niinku. I thought you are Harry Dubois. No, I'm really not. You are Harry. I feel like Dubois, but not quite like Harry, something longer. Sure, okay. You're Harold. Harmon. Haroldamus? But that's not what the record says. The record says Harry Dubois, a real man's name. Okay. Kim, älä nyt viiti. Kim, please. Mr. Kitsuragi doesn't seem even slightly empathetic to your memory loss, Harry. I, however, wish to help you any way I can. Älä nyt rupea kuule, mä oon edelleen Team Kim kyllä niinku ite. Do you know anything about my family? Do you have wife or kids? Family? Harry, you're not a family man. Okay. There's not one peep of family in here. Unless you think you're a family man. Do you strike yourself as a family man, Harry? I think I do. I'd be a wonderful father. En mä varmaan ois kyllä. Ehkä me voitais parantua. Well, yes. I'm sure you're gonna make one little boy or a girl very happy and proud one day, Harry. Toivottavasti.
Internetin välityksellä pelata 5 henkilön kesken. Meidän Dungeon Masteri innostui tekee oman kampanjan Homebrewit sitä varten. Noni, joo. Ja tuo olisi kyllä ihan sellainen. Ja siis mun mielestä kätsy justi, että pystyy. Kun eikä niitä löydy sitten ihan sivustoja, missä niin kun saa tavallaan ne kaikki hahmo statsijutut talteen silleen. Tai sitten ihan vaan niin kuin oma kynäpaperimeininki kyllä, mutta tänä päivänä kuitenkin hyvät yhteydet niin toimii tuolle etän D&D:t. Niin ei tarvii omaa kynäpaperi. Näinpä. No niin, kova. Helposti top 3 hahmoa itsellä tässä pelissä. Nämä vuorovaikutukset vaan kuultaa. Siis joo, tää on vähän sellainen, kun ei oikein tiedä, niin kun on sellainen fiilis, että toki niin haluaa auttaa meitä, mutta sitten samaan aikaan musta tuntuu, että sillä on myös niin kaikki valta manipuloida meitä. Et se on vähän sellainen, ehkä sitä se on vähän haettukin. What kind of cop does it say I am? Well, Harry, if I were to sum you up in one word, it would be apologetic. I'm sorry? En mä voi noin sanoa. I'm not apologetic. I'm confident. Well, you sure come off as very confident in all our interactions, Harry. You're a real man's man. Tää ei oikein toimi. 58 edelleen on vähän sellainen, let's talk about other manners for the moment. Of course, Harry, of course. Let's not linger on personal details and amnesia. You wanted something from me. Let's talk about my lost gun. Yes, your lost gun. My best men are on it. They're turning every stone, searching every playground, asking kids, grandmas, everyone. Tää huono tilanne Your kyllä. gun will be found, Harry. Let me assure you of that. It's just a matter of time and effort. The only way to find it seems to be working with him. He might even be holding your gun hostage. God damn it. Niin totta, joo. Jokuhan oli vissiin pavnannut sen sieltä. Tai ostanut sieltä Roin kaupasta. The gun may have been bought from Roy's pawn shop. Have you men factored that in? Yes, thank you for the hot tip regarding your lost gun, Harry. My men have indeed factored in that you pawned it. Now please, let the professionals do their job. Kick back, Harry, relax. I have great guys on this. You focus on what's important. Building our relationship for the good of Martinez. It did not come as a surprise to him. He might actually not be bullshitting. I will not be blackmailed with this gun business. Harry. I was only trying to be tactful. A lost gun is a dangerous thing. I can't have it around in my neighborhood. Kids could be playing gun roulette with it as we speak. Teenage gangs could be arming themselves. Get a hold of yourself, Harry. I assure you, we are working on locating the missing sidearm as well. The lieutenant is concerned about the lost gun and feels that the fact you haven't prioritized looking for it is unfortunate, if inevitable, and doesn't put the RCM in a good light. Mä oon ite kyllä siis omasta mielestäni, just samalla kun mä oon pulloja etsinyt, niin mä oon jokaisen roskiksen kohdalla miettinyt, että olisiko mun pyssy täällä. Mä en oo unohtanut mun pyssyä missään nimessä. Joten Kimi huolesi on täysin huoleton. Turha. Excellent, Mr. Kitsuragi. That's excellent news. Looks like we have a friendly gun-finding competition on our hands. Nice. Tohon mä haluan lähteä, mutta I want to talk about the hanging. Oh, of course. That's your main thing here. That's why you're in Martinez. I know everything that goes on around here, and I would love to help, like I'm helping you with your lost gun. Voitko lopettaa sitä aseesta puhumista? I mean, it's no secret that the lynching is connected to the strike. So much to talk about. Honestly, it's been weighing on me so heavily. I understand you need to interview me. I sense there's a but. But there's a thing that's been keeping me up at night. I want to talk about the hanging. I mean, if we could just calmly talk, exchange information, we could blow this thing wide open. Yes, that sounds good. Let's do that. But I can't think straight with this thing weighing on me. You're police officers, aren't you? I have a crazy idea. You guys are basically door-opening machines, incredibly talented at opening doors.
Are we door opening machines? I've opened a few doors in my life. And I'm sure you're going to open this one with flying colors, Harry. This really is very simple, and there's nothing shady about it. Jos joku sanoo, että jossain asiassa ei ole mitään, että se hämärää, niin siinä todennäköisesti on jotain hämärää. The stars aligned into a cosmic frown here. He has your fate decided. Bide your time, however, and let the stars continue their course, and that frown shall turn into a smile. Only if you play along. Whose door is it? Oh, no one's. It's just a weasel. A weasel lives there. Nothing for you to worry about. What do you mean by weasel? A loud blabbering weasel. When weasels feel no one is watching, they start acting foolishly. Just go there, unlock the door, and leave it open. It's been such a burden on me, Harry. I just want this to be over so I can discuss business with you. Why don't you just open it yourself? Harry, I'm a very busy man, and more importantly, I don't have that extraordinary physique you do. Mullakaan itse asiassa ei oo. You look like you could run around all day. En pysty. You want to send someone a message that the police are working for you. I repeat, I'm a very, very busy man, Mr. Kitsuragi, and therefore I must occasionally enlist outside help. So what will it be, Harry? Nyt on kyllä hitto vietä. Haluanko mä lähteä mukaan tähän? Toisaalta siis musta tuntuu tuo ainakin antaa sen kuvan, että se tietäisi tosi paljon, mitä täällä tapahtuu, ja se voisi tietää varmasti tosta. Vaikka tuossa nyt on tuo... Hävitäänkö mitä, jos mä otan tän... Katsotaan, mitä se vastaa tähän. I bet you don't even know anything about the hanging. Harry, my dear friend, I am what people call a local bigwig. I know everything that goes on in Martinez. Toki tähän varmasti voi palata myöhemmin, mutta... We need to talk about the murder. Accept the task. Joo, oikein klassikko tuohon. Sä et oikeesti edes tiedä siitä mitään. Kun meillähän on se yksi johtolanka, se, että me tavataan se tyyppi 9 illalla siellä. Ja mä mietin, pitäisikö meidän katsoa periaatteessa se eka läpi, tai loppuun asti. Et jos siitä ei tule mitään, niin sit meillä olisi tää refuse task for now. I can't accept this thing. Mä joudun ottaa ehkä tän tässä vaiheessa. Kuseeko tämän pahasti? Of course, Harry, I understand. But if that's the case, I don't think we'll ever find your gun. Even worse, we won't be able to speak like equals about the murder. Älä nyt viiti tollasta höpittäisi. Perhaps this was just bad timing for you. Tekis. Know that you can always come back to me. I really hope you do. For your sake, my sake, and for your gun's sake too. Olikin kissa siinä koko ajan. Oliko se muka siinä? Yes, we both understand what you meant. Eikä se nyt tähän päätyttää. This may be the only way, he thinks. I won't hold it against you. In fact, we probably should. Joo. Later. Aren't you going to ask me how I got in? Honestly, I didn't want to bring it up, Harry. I heard you have become Measurehead's race pupil. I really believe in the race mystery, and I'm glad I was given this chance. I hope one day I'll be able to contribute. I'm not a race pupil, I just listened to some of the things he had to say. It was a tactic. I needed to get in somehow. It's not like I'm racist now. Ei mä otan. Of course, Harry, of course. You're not some kind of a fantastic racist now. And rest assured, no one's gonna hear about it. He winks at you. No one's gonna know what you did with race there, Harry. Your race bonanza is safe with me. Word of how racy it got will never leave Martinez. Tää nyt helvetti. Anyway, I assure you, I am a very well-informed man.
Information reaches me before I even get the chance to request it. Could you help me to get dead body down from the tree? You might have noticed there's one hanging on a tree behind the hostel cafeteria. Oh my. Don't take this question personally, but why would I get involved in this matter? Mr. Clare, the man was hanged with a cargo belt. A steel-reinforced cargo belt. It's safe to assume the Union had something to do with the murder. Besides, getting the body down would benefit all of us. It's a stain on the neighborhood. Yeah, the belt thing. Also, I studied the footprints at the crime scene. Worker boots. I can certainly see how having him up there might start affecting some real estate values. Licks his fat lips and smiles. But of course, all joking aside, I am going to help you. Okay. Jean-Luc, my boy, I'm sending 2 police officers down. They have a dead body in a tree problem they need help with. Namely, they need it to be taken down. And, Jean, please take it easy with the race science. He's had enough of that. You can find Jean-Luc down at the gates, but you already knew that. Anyway, he's going to help you. Okay. I'm looking into your shady brew. Haluanko mä ottaa ton? Joyce. The company representative. What is in the container that's outside your office? My dear Harry, there are literally millions of containers in this harbour. I couldn't possibly remember what's in all of them. There's something special about it. What attached to Kvalsund crane. Harry, you smooth-talking son of a bitch. Time is a precious resource, and I don't have enough of it to count containers with you. Smooth talking son of a bitch. Smooth talking. Maybe that's the way to go about opening the container. You should at least try convincing it. The container. The fuck. I met Joyce, the company representative. Oh, that's very nice. I haven't gotten around to her yet. I'm very, very busy, you see. I hope you're getting along. One thing I want to make very clear, Harry, is that this is not some kind of union versus corporation situation. Everyone is just pals here. Just pals. We're all trying to do what's best for Martinez here. Don't feel like you can't cooperate with her because you and I are such good friends and I'm helping you get that nasty body down from the tree. And with finding your lost gun. I'm not a jealous guy. Whoa, that's so nice of him. Mm-hmm. Suspiciously nice. What happened to the previous negotiator, Mr. Graumont? What do you mean, Harry? Nothing. I let him go. He made concession for the company in previous negotiations. Why would you let an ally like that to go? He's an old man, Harry. I wanted him to spend more time with his family. God knows how long he's got left. You called him midget. Harry, I have little people in my organization. I would never call someone a midget. What is this? Honestly, I'm beginning to think you're a midget, Harry. I'm only kidding, Harry. You're not a midget. No one is. We're pals. Wow. Joyce said the previous union leader vanished under suspicious circumstances. Vanished? Harry, the woman left her casserole in the oven and couldn't make it here in time for the voting. Oh, did I leave my casserole on? Better go home and check. The election can wait. When she got back, the whole thing was over. Wait, there was no mention of a casserole from Joyce. Funny, Joyce didn't mention any casserole. Harry, Harry, Harry. Do not fixate on this little matter. Maybe it was a rabbit stew, or a hairdryer, or an iron. The point is, her heart wasn't in it. Mine was. That much is true. His heart truly is in it. Though you wouldn't think so by looking at him. If it's spilled blood you're looking for, then there certainly isn't any in his expression or demeanor now.
Why haven't you let her in to see you? If she actually wants to see me, she will find a way. Any good negotiator would. And I just don't have anything to discuss with a bad negotiator. He doesn't want to see her. It's as simple as that. Mikä mä otan tääkin vielä? Find a little odd. I'm just a nice guy, Harry. Mä en I oikein wouldn't tiedä, be where I ootko am sä? now if I wasn't nice. Politics is all about emotions, and I want you to have positive emotions when you think of me. Let's talk about something else. Of course, Harry. Let me just assure you one more time. It's perfectly okay to share anything we discuss here with this Joyce. This Tää on is a kyllä completely transparent organization. erittäin hyvin kirjoitettu. I have no interest in what she Hahmo. is doing, but I myself have nothing to hide. Your business is your business, and I respect your privacy. Just remember, none of this is secret. Kun tää on vähän tällaista niinku teflonia, että tästä tuntuu, että ei saa oikein mistään kiinni. Se on Tell vähän... her about all of it. My brother's picture, my singing swordfish clock. Tell her how overweight I am and how I'm helping you find your lost gun. Tell her about everything. Everard doesn't mind. Se on jotenkin niin avoin ja niin auttavainen, mutta sitten se on jotenkin samaan aikaan tosi It is epäilyttävä. rather interesting to tell people things about each other, isn't it? It was nice telling him about her right now. Haluanko mä ottaa tämän? I'm looking into your shady brew. I don't know what that means, Harry. Shady brew. There are so Ja siis many ääninäyttelijä on moving niinku parts in my mun mielestä operation. helvetin hyvä I can't tässä keep kyllä track of kanssa. them all. You know what? Don't even tell me. Whatever it is, do it. Surprise me. Just one thing. If you can, make it even shadier. He sincerely has no idea what you were talking about. And he doesn't care either. Let's hear it, Olemme Harry. saatu tähän mitä ei me olla saatu. Tai edelleen 58. Voitaisko me saada? Draama on 3. Onko meillä mitään mikä nostattaa meidän draamaa? Toki meillä on leveli. Me voitais saada draama 4, mutta... Mun mielestä meillä on jotain itemeitä kyllä, mitkä nostattaa draamaa. Of course, Harry, of course. Let's not linger on personal detail. Wait. You need this to get in and out through the gate. Okay. Thanks, I was wondering how I'm supposed to get out. Here, you're one of us now. A real red and white union man. Take care, Harry. End. Mutta mä katon mun clothes. Rhetoric. Mitä me tarvittiin? Draamaa. Jonkin logiikka. Mitä muistit, että ne oli draamaa? No, kyllä meillä joku täytyy olla. Näissä on miinusdraama. Eikä meillä mukaan ole mitään, mikä nostattaa draamaa. Oliko se draama, mitä me tarvittiin? Ei me draamaa. Mitä me tarvittiin? Eikö logiikkaa? Oliko se logic? Anna mä katon nopea Mr. uudestaan. Dubois, a pleasure as always. You don't... Let's hear it, Harry. Ei, on se draama. Minkä takia meillä on mitään, mikä Of nostattaa course, Harry, draamaa? of course. See you soon. Randomixille oikein hyvää iltaa kans. Onko jotain peliä tai peligenreä, mitä et suostu pelaamaan striimistä, tekemään let's playtä? Enkä edes pelaamaan, vaikka sitä maksattais. Ei mulla sinänsä ehkä niinku genreä kohtaan oo mitään, mutta kyllä mulla tavallaan ehkä sen tietynlainen arvomaailma kuitenkin. Tokihan se nyt on helppo tässä vaiheessa ruveta jostain arvomaailmasta puhumaan, kun on tehnyt pari sponsoristriimiä Babylon's Fallista, mikä nyt ei mikään kovin kummonen peli ollut, mutta kyllä siinä niinku ihan aidosti alkuun ainakin kiinnosti se, että siinä on Platinumi mukana ollut, mutta ehkä sellainen ihan rehellinen mobiili cash grab-peli, niin en mä tässä vaiheessa ainakaan, kun ei ole niin kuin leipätyö kyseessä, niin niihin en välttämättä lähde kyllä messiin. En missään nimessä syyllistä ketään, kuka niihin lähtee, koska siinä vaiheessa, kun homma muuttuu ihan niin kuin päätuloksi, niin täytyy ottaa kyllä kaikki mitä saa. Kaikki mitä saa, mutta ei mulla silleen lähtökohtaisesti mitään sellaista genreä ole. Ehkä niin kuin visual novellit on sellaisia, mitä mä en ajatuksen tasolla ehkä hirveän lämpeä, mutta en missään nimessä poissulje, etteikö sieltä voisi hyviä löytyä myöskin. Ja siis varmasti löytyykin. Sekiro-laikit on kyllä sellaiset, joo.
Sekiro laikkeen pelaa. Sekiro on paskapeli. On paskapeli. Mistä mä pääsen pois täältä silleen? Musta tuntuu, että täällä on varmasti jossain joku nopeampi reitti kans kuin tää. Nyt mennään sille Mesurheadille. Kauan me ollaan puhuttu. 40, siis tää on taas niinku 45 minuuttia, mä oon pelkkää dialogi. Pelkkää dialogia. Hei, tossa oli joku, hei, älä mene, mä unohdin katsoa tuon lehen tosta pöydältä. Tin. Takaisin. Tin. Siellä oli se konteineri, mitä mä saan auki. Vihjasko tuo just tuo latausruutu siihen, että mikä sä oot? Book, la fumée. Interact button inventory, inspect the book, todellakin. Todellakin interactaan tätä. Interact. The front of this quarterly journal features a large satirical portrait of the late King Friesel. From the sides of his head, a pair of white antlers spread to the corners of the cover. Why Friesel? Because Friesel was incompetent, foolish, and cruel. In short, the embodiment of everything the communards wished to overthrow. It's satire, you see. Flip through the pages and see what catches your eye. To your disappointment, there aren't any full-color pictures to direct your attention. Just column after column of closely set text, interrupted occasionally by little doodles in black and white. After rifling the pages with your thumb several times, you return to the table of contents. The magazine is divided into several sections. International developments, Kunst und Kultur, Valtterilla on hyvä iltaa and kanssa. local concerns. Oikein Just mukavaa inside the torstai-iltaa. cover, there's also an editor's note. I read the editor's note. Comrade, as you know, this journal takes its name from Mazov's immortal expression, du cristal à la fumée. This was his way of describing the way the rigid, crystalline structures of capitalist ideology turned to smoke under communism. But, like the structures of capitalist ideology, we too are at risk of going à la fumée. Unlike many publications which are content to spoon-feed their readers reassuring drivel, La Fumée is committed to telling the radical truth, even when that truth may drive away potential subscribers. So please, if you value our radical Mazovian perspective on contemporary politics, culture, and international affairs, please consider subscribing today. Yours in struggle, the editors. Kim, I think this is a communist magazine. What do you expect? It was laying around the office of the Debarders Union. They're probably bankrolling the thing. You flip back to the front of the magazine. The table of contents unfolds before you. Alkaa nyt näin paljon lukea tätä. I want to catch up international developments. This section includes a long, tedious critique of the latest round of free trade negotiations between the EPIS nations and the Free State of Semenine. You also skip over an article about heavy fuel oil smuggling along the Messina border. Yes, Something about bear wrestling in Samara. Book Nice. riots in Yugograd. Mistä karhupaini on aina parasta. Face it, you really aren't interested in foreign affairs. You're not even sure where most of these countries are. Samaistun kyllä tähän You täysin. flip back to the front of the magazine. Kunsten kulttuuri. It takes a moment, but gradually it dawns on you that Kunst und Kultur must mean arts and culture. As you leaf through this section, you come across several reviews of recent radio plays, as well as a brief artist spotlight featuring a local artist identified only as CS. The main feature, though, is a long essay titled Tip Top Tournée, a critical Mazovian perspective. Oh my god, tässä on kyllä paljon tällaista. This so-called artist spotlight is really just a brief Q&A, made all the briefer by the subject's evident hostility to her interviewer. That certainly sounds like a certain delinquent youth who likes to harass you from her balcony. Like to harass you from her balcony. Onko se, meinaatko se sitä, kenet meidän pitäisi tavata vai siis mitä hittoa? Merkkarista olla kivalla ääninäyttelijä tehdä niitä hommia välillä. Siis kun musta tuntuu, että ei musta on ääninäyttelijäksi, ei siis
mä voin ehkä sen verran myöntää, että mulla on ihan ok ääni, mutta ei mulla taas niinku näyttelijälahjoja millään tapaa. Mutta ehkä niinku radiohomma tai joku lukuhomma, jos mä osaisin lukea ääneen, niin se voisi olla ihan sellaista mielenkiintoista, mutta kyllä niinku ääninäyttelijä itsessään on tosi siisti homma kyllä ja ammattitaitoisia, mutta ei musta olisi siihen kyllä missään, niin en osaa näytellä. Kesälomaa päivätöistä vai kesä enemmän häppeninkin töiden kannalta, kun parempi takoa rahaa? Ei itse asiassa kesällä ei ole hirveän paljon häppeninkin töiden puolesta, joten kyllä mä varmaan sen viikon verran, se on palkatonta lomaa, niin sen verran varmaan raaskiin ottaa, mutta sitten muuten joutuu melkein päivystelemään ja striimailemaan kyllä. Kyllä sitä vähän pidempää lomaa kaipailisi. On tässä jo aika pitkä aika ollut niin sanotusti tankit tyhjänä, mutta pakko vaan jotenkin jaksaa puskea. The actual article is Mut joo, surprisingly light on varmaan se details, viikon but verran otan after skimming a jossain page or vaiheessa. two, you gather that it has something to do with motor carriage racing. If you don't follow it, you only ever hear about the ludicrous sponsorships and obscene death toll. Let's see what these communists have to say about Tip Top. You think you're settling in for a relaxing recap of the most recent season, maybe sprinkled with some nice anecdotes about a few of the more colourful drivers. Instead, you find yourself skimming a 10,000-word feature about all the politically problematic aspects of Tip Top Tourney. What's wrong with Tip Top? Where to even start? For one, there's the crass commercialism of its sponsorships, and then there's the practically criminal emphasis on deadly motor crashes. Who wrote this stuff? Oddly enough, this article has two bylines: Nasteb Encolada Bernal and Exilus Buka. There's no way those are real names. Wait, why aren't they real names? Have you ever met anyone named Exilus? En kyllä oo. Come on, they're plainly pseudonyms. What's so bad about the sponsorship? Under capitalism, the article says, every pursuit has its price. Every pleasure, even one as elemental as the joy of racing others around a track, is reduced to an advertising opportunity. Thus, the so-called tourney becomes a competition between increasingly meaningless brand signifiers. Your discount laundry detergent racing against a pack of Astra cigarettes, or even a fritter. Right, but then you get to see them crash. And that precisely is what's problematic about it. Were it not for the promise of random, spectacular violence, audiences would quickly lose interest. At the end of the day, it's the destruction of these 750,000 real races that you're really watching for. I'm pretty sure I like it for the racing. Sure, you think that, but subconsciously, it's the visions of brand names being engulfed in flames that you crave. Aha, okay. I guess I've never thought about it that much. That's because you haven't been reading critically. But don't worry. The whole point of these sorts of articles is to let someone else read critically for you. Kim, this article says that no one really watches Tip Top Tourney for the races. Come on. Can this article read your mind? It seems to think so. A certain kind of young man reads one or two books and suddenly thinks he understands the secret Kim, auta structures of mua. reality. Tää aikakausilehti manipuloi ja aivopesee mua. If I had to wager, I'd say they've never even seen the inside of a motor, much less a motor race. I take whatever they write with a large grain of salt. Mm-hmm. You flip back to the front of the magazine. The table of contents. Katsotaan nyt unfolds sit vielä before you. viimeiset. Let's see. Kauan tässäkin jotain 15 minuuttia me on luettu jotain sanomalle tai aikakausilehteen. What do you mean local concerns? Unsurprisingly, much of this section is taken up with articles declaring unqualified Tumala support suihku. for the dock workers' strike. You skim the headlines. Paint the harbour red and white. Martinez tames the wild pines. A city in revolt. First we take Martinez, then we take La Delta. Tää kuulostaa hyvältä olla. Finally, there's a brief article Oi by the writer luoja. G. Martin accusing the owner of the Capeside apartments of illegally attempting to evict certain communist tenants simply for not having paid their rent.
Should they killed a lot of them when they had the chance. If it weren't for the wild pines, all those moochers would be out of job. Lemon is pretty outrageous. Better if everyone labor and capital would reach some reasonable accommodation. Why should I care? This doesn't have anything to do with me. Kun siis mä vähän tavallaan niinku... Kun tässä tavallaan on niinku se ongelma, että tää ehkä tarjoaa tällaista niinku yhteiskuntakritiikkiä ja kaikkea tällaista sellaisesta yhteiskunnasta, mistä mulla ei ole mitään hajua, niin ei oikein sen puolesta osaa sit ottaa niinku kantaakaan näihin juttuihin hirveän pahasti. According to these editorials, The world's most likable centrists saavutus avatettavat. or their mucilaginous allies in the coalition. Why do communists love puerile insults? And they wonder why they're always being left out in the cold. Hold on. What's this about coalition? Judging from the context, it's something very large and fundamental. You should probably know about it already, honestly. You flip back to the front of the magazine. The table of contents. Olipa melkoinen sanomalehti tai lehti, aikakausilehti, käsittämättä. Viimeksi palkallisella lomalla vuonna 2017 oli aika innoissa, niin kuin heinäkuu on nyt lomalla. Ei sinänsä mitään ihmeempää suunnitelmia, mutta kiva vaan hetkeksi irtautua tästä arjesta. Siis ehdottomasti, ja sitten tosta kanssa on tullut paljon puhuttua täällä aikaisemminkin, että kun meillä on jotenkin vähän sellainen paha tapa ehkä niin kuin lomalla, se loma tuntuu hukatulta, jos ei me tehdä mitään. Kun taas mun mielestä helvetin tärkeää on lomalla osata olla myös tekemättä yhtään mitään ja niin kuin oikeasti ladata niitä akkuja. Mutta joo, tuo kuulostaa kyllä tosi hyvältä, että saa sen kuukauden palkallisen siihen. Ja muistaa vaan antaa itselle tosiaan mahdollisuus olla tekemättä yhtään mitään. Aika pitkään kellon Disco Elysiumin starttaamista, mikä koulusarva antaisi tällä. Tällä hetkellä tää siis on mä ehkä jopa, mä en tiedä, kun mä oon jotenkin niin fiiliksissä vielä tästä, että mä haluaisin antaa tälle jonkun 9, mutta sitten taas toisaalta se 9 tuntuu tosi väärältä, koska mä en tiedä tästä pelistä vielä oikein niinku mitään. Joten kyllä tää sellainen 8, tällä hetkellä on 8. Siis tää on ihan helvetin hauska peli, tää on todella hyvin kirjoitettu ja mä tykkään tästä pelimekaniikasta, mutta vielä ollaan niin alkutekijöistä, että ei oikein uskalla sanoa silleen niin kuin isompaa, mutta haluaisin tälleen niin kuin realistisesti heittää 8 näin alkufiilikseen, mutta sitten taas jos mä kuuntelen ihan täysin sydäntä, niin kyllä tää on niin kuin 9 tällä hetkellä. Everett told you to help us get the body down from the tree. So it was. Voi vittu. En oo mikään sun reispupil nyt saatana. Vittu tää on paska. I salute your cunning and will remove the body from the tree with my bare hands. You're so noble, Measurehead. Turpakin. But while I am gone, someone must stand guard on the bridge. That someone needs to be you. Aha. Both of you. Kato, devaajan tarvitse tehdä animaatio, missä se käy kiipeämässä ruumiin alas puusta. That would mean you're openly showing the people that you're taking the... Jep, ja mä en tiedä, onko se hirveän hyvä asia, koska mä haluan olla neutraali tässä kuitenkin. Toisaalta sekin, että jos me ollaan sen Everettin puolella, sen juoksuukkona, niin sitten me ollaan myös kyllä vähän niin kuin heidän puolella. Lieutenant, what if we don't want to do that? This is the uncomfortable result of not taking it down ourselves. I can live with a compromise. Listen to your little friend. He is wise in his childlike way. His mysterious race may yet prove fierce competition to my heroic haplogroup. So we're anyone that we're taking orders from the Union. Yes, that is precisely what it means, homunculus. This is not going to happen any other way. Voidaanko me saada sitä alas mitenkään muuta? En mä usko kyllä. Ainakaan niin kuin näillä korteilla niin sanotusti. Okay, then wait while we measure head. Mut sit taas toisaalta tääkin on vähän silleen, että me lähetetään joku random tyyppinen kun valvomatta ite
niin hän menee laskeen jonkun ruumiin puusta. Et kyllä mun mielestä olisi reilua ja mukavaa ja hyvää hyväksyttävää, että edes jompikumpi meistä olisi messissä. Babe. See that they stay here the whole time. Turpakiin, saatana. Paska jätkä tuo, jumalauta. Joo, siis just nimenomaan tuo sen suorittamiskulttuuri jotenkin. Se on tosi vahvasti. Ja sit niinku hävettää just niinku on lomalla. Kun on ollut lomalla ja sit kun tiedät sä tuut takas töihin. No miten loma meni? Mitä teit lomalla? No ei mitään. Kun sit muilla aina, että me oltiin siellä ja oltiin täällä ja tehtiin sitä ja tehtiin tota. Totta kai siis loma on myös sitä, että kun on aikaa, niin on ihan mukava myös sitten irtaantua siitä arjesta, omasta arjesta ja niin kuin lähteä jonnekin. Ei siinäkään niin kuin mitään huonoa missään nimessä ole, mutta ehkä sitä kuitenkin vähän liikaa orientoituu siihen, että niin kuin pitää tehdä jotain. Ja jos sä oot lomalla vaan niin kuin kotona, raavit napaas, niin sun loma on mennyt pilalle, koska sä et mennyt minnekään. Ei sekään niin kuin paikkansa pidä, mutta siihen vaan se on niin kuin terve hyvä suhtautuminen. Pitäisi saada aikaiseksi. So, you guys are like cops or something? Why are you with Measurehead? Look at him. His craniometric perfection. Are you cops or what? We're the law around here. Cool. I like men with guns and power. No sori, mulla ei kumpaakaan. I'm Katya, by the way. Mun ase on hukassa ja mulla ei mitään voimaa täällä. You hear that? That sound. He's breaking something. Yeah, Jean-Luc must be really tearing it up Se repii over sen there. puun sieltä, I tiedätkö, wish I niin. could see it. Jampele oikein hyvää iltaa. Oikein hyvää iltaa siinä. Ite nautin helvetisti, jos sitä on viikonloppuna, ei ole mitään sovittua menoa, vaikka kaivaa napaa koko päivä. Siis joo, mutta siis samaan aikaan sit tulee vähän sellainen... Kun mä just nimenomaan mulla on se... Niin. Arkisin vituttaa, kun on näitä... Siis striimeistä tykkään ehdottomasti, mutta niinku työ, niin se on totta kai sellainen, että olisi hirveän kiva nukkua. Hirveän kiva nukkua, olla vapaalla ja olla tekemättä sitä leipäduunia. Että olisi kiva striimailla ja olla muuten vaan. Ja sitten taas kun viikonloppuna tulee se, että sä saat olla, niin jollain tapaa, en mä tiedä, onko niinku syyllinen fiilis. Mutta ehkä, mä taas niinku liian diippiä haluan vetää, mutta tulee jotenkin sellainen arvoton fiilis, koska silloin viikonloppuna sä et tee töitä. Ja sit mun omassa pienessä päässäni, kun mä teen töitä, niin mä tunnen, että mä olen yhteiskunnalle arvokas. Ja sit taas jos mä en tee töitä, niin mulla on sellainen tosi fucked up juttu, että mä en tavallaan ole sillä hetkellä minkään arvo. Ja siitä tulee sitten joku ahdistus, että pitäisi edes niinku jotain tyyliin saada tehdä. Sen takia mä myös monesti striimaan, koska silloin musta tuntuu, että mä pystyn edes jollain tapaa niinku tarjota ja tehdä jotain, mikä ehkä hyödyttää jotain. Niin tulee, sitä haluaisi vaan tavallaan olla ja makoilla, mutta sitten samaan aikaan tulee sen tosi syyllinen ja jopa vähän paskakin fiilis monesti siitä, että vaan niinku makoilee ja on. I've seen enough dead body already. Look at you! RCM God rent-a-cops! damn it. Guarding that bridge like Evrod's lapdogs! Is this where it's at now? The RCM is for sale! Tää oli just se, mitä ne halusi, että tässä And who tapahtuu. are you? What is your business here? Why are your clothes 4 sizes too small for you? Niin, vittu ostaa oikein kokoisia vaatteet, saatana. Corrupt opportunity. Tota mä en varmaan. I work with whoever I want. En mä tiedä, haluanko mä totakaan sanoa. That's none of your business. A shrill laughter interrupts you, echoing across Martinez. Oi It's kuno. Then the man turns to look behind him at the behemoth appearing around the corner, approaching him, walking past him. Se tulee takaisin sieltä. Jumalauta mikä. Se vaan kävi repimässä sen puun irti sieltä. Lomalla pitää tehdä jotain pientä ekstraa. Sitten käydä puistopiknillä tai vielä lapset katton kotieläintarhaa tai käydä uimassa. Stand down and congratulate yourself. You have sided with Ray's victory today. Ja pallo ei ajatella rennosti mitään suorituslomaa, pientä ekstraa. Siis joo, onhan se ihan hyvä jotain sellaista niinku
pientä irtiottoa. Tai ainahan se tekee hyvää. Totta kai pitää ladata akkuja, mutta monesti ehkä se, että sä lähet sit sieltä. Varsinkin itselläkin, kun omat työt on sitä, että on 4 seinän sisällä, niin voi tehdä hyvääkin lähteä pois täältä. Aina välillä. Pelit on niin erilaisia, eri peleistä nauttii niin eri tavoilla, että onko saa arvioida pelejä millään kiinteällä numerolla. Jostain nauttii tietyissä tilanteissa tietyllä tavalla, toista peleistä toisissa tilanteissa toisella tavalla. Jotain pelejä arvostaa enemmän niistä pitää. Siis joo, onhan se vähän sellainen vähän genrekohtainen ja vähän fiiliskohtainen kanssa, että ei aina pysty. Itse en osaa, sen takia en varmaan ikinä, siis muutenkaan miksikään niinku kriitikoksi haluaisi ryhtyä, koska mä en sinänsä halua aina niinkään kriitikoida. Enkä mä muutenkaan ehkä niinku numeroinnista tykkää. Mitä tulee peliarvosteluihin, niin mä aika harvoin se itsessään se numero kiinnostaa. Että kyllä se on enempi se teksti ja se mikä niissä kiinnostaa, mutta on se silloin tällöin ihan hauska vähän jotenkin listata juttuja. Mut sit taas eri genren pelit, joku 8 jossain, niin ne ei todellakaan ole molemmat välttämättä niinku yhtä hyviä pelejä mulle, tai niissä on eri asioita, mitkä eri tavalla kolahtaa sitten, riippuen genrestä ja fiiliksestä. No side choosing, we did what we had to do to keep order, yes. And what you had to do was to become a union man for all to see. Lopeta. Tiedätkö mitä? Tähän loppuu tää meidän jakso. Tähän. Me Kimin kanssa ollaan nyt union miehiä, me ollaan liiton miehiä, ei me oikeasti olla, me tehtiin vaan mitä meidän täytyy tehdä, että me saadaan asiat etenemään. Ensi kerran kun pelataan, kello on tasan 12 kohta. Ensi kerran kun pelataan, mennään kattoo ruumista puussa, joka ei enää ole puussa, vaan se on todennäköisesti maassa, ja katsotaan mitä Kuno siellä tekee. Toivottavasti ei potki eikä töki sitä. Päästään vihdoin eteenpäin siinä, ja eikä meillä varmaan kaikkea muutakin kivaa tässä löydy tehtävänä. Mutta hei, kiitoksia aika paljon seurasta. Mun nimi oli Merkuri, tämä oli Palanen Disco Elysium, ja toivottavasti palataan tämän pariin uudemman kerran mahdollisimman pian, koska tää on ihan helvetin hyvä peli. Nähdään tulevissa jaksoissa. Tekä hauska. Se on mun puolesta. Bye bye!